Hei, mun nimi on Saara Salo. Mä olen psykologi ja psykoterapeutti. Mä puhun tunnekeskeisen vanhemmuuden luentosarjassa lapsen ja vanhemman kiintymyssuhteesta. Tunnekeskeisen vanhemmuuden perustehtävä on varmistaa lapselle turvallisen kiintymyssuhteen rakentuminen. Se on lapselle ihan välttämätöntä. Lapsella on biologinen, eli tämmöinen sisäsyntyinen tarve kiinnittyä häntä hoitavaan aikuiseen. Ja se tapahtuu kiintymyssuhteen turvin. Me opitaan omassa lapsuudessamme kaikista tärkein asia. Kenen puoleen voin kääntyä silloin, kun mulla on hätä. Ja tämä kiinnittyminen, joka on toinen kuvaava sana, jota siitä voidaan erityisesti varhaislapsuudessa käyttää, alkaa rakentua erityisesti elämän ensimmäisen vuoden aikana, mutta sen merkitys on valtavan suuri myös myöhemmissä lapsen kehitysvaiheissa. Jokainen lapsi tarvitsee pysyvän aikuishahmon, johon alkaa kiinnittyä ja johon muodostaa turvallinen kiintymyssuhde. Lapset on biologisesti synnyttyään äärimmäisen hyvin varustautuneita tähän kiinnittymisprosessiin. He suuntaavat huomionsa ensisijaisesti toisiin ihmisiin, kiinnittävät huomionsa kasvoihin, silmiin. Jo vastasyntyneellä vauvalla on kyky alkaa mallintaa, imitoida vanhemman kasvojen ilmeitä. Sosiaalinen liittymisjärjestelmä on jo synnyttyään yllättävän valmis. Se auttaa lasta välittömästi alkamaan kuulua laumaan ja nimenomaan näihin häntä hoitaviin tärkeisiin ihmisiin. Vaikka tämä valmius alkaa seurata toista ihmistä ja valikoida toinen ihminen aina ensisijaiseksi kiinnostuksen kohteeksi on valmis jo ihan kun vauva syntyy, niin varsinaisesti kiintymyssuhteen monimuotoinen rakentuminen tapahtuu ensimmäisen ikävuoden aikana. Eli se kiintymyssuhde ei ole valmis kun vauva syntyy. Vauva ei tiedä vielä kokemuksellisesti, että kuka on hänen isä, kuka on hänen äiti. Kenen puoleen hän voi kääntyä, kun hän kokee stressiä. Tämähän ei tietenkään vauvalla myöskään ole mikään tietoinen päätös, vaan se on nimenomaan kokemuksellista toisen puoleen kääntymistä. Kiintymyssuhteen rakentumisella ajatellaan, että on täysin biologinen tehtävä. Se varmistaa henkiin jäämisen, se varmistaa sen, että vauva on tarttunut emon turkkiin aikanaan, kun on tullut hätätila. Se varmistaa sen, että pieni vauva itkee ja alkaa aika pian jo suunnata itkusignaaleja tutuille aikuisille. Pieni vauva alkaa hymyillä nimenomaan tutuille aikuisille ennen kuin muille. Eli kutsua heitä luokseen myös positiivisilla kiintymyssignaaleilla. Ikään kuin varmistaa sen, että huomatkaa mut, pitäkää mut mielessä. Kiintymysteorian kehittäjät liittääkin tämän kiintymyssuhteen syntymisen hyvin pitkälle samantyyppisiin ilmiöihin, mitä me voidaan nähdä eläimillä. Kun pienet hankanpoikaset kuoriutuu munasta, niin heillä vastaavaa ilmiötä kutsutaan leimautumiseksi. He alkaa heti seurata ensimmäistä liikkuvaa hahmoa. Ja heillä se kiintymyssuhteen rakentuminen on siis tosi nopeaa. Ja he eivät valikoi. Jos se ensimmäinen liikkuva hahmo on ollut ihminen, niin he seurailee sitten sitä ihmistä ja kuvittelee, että se on heidän emonsa. Ja tämä vastaava leimautumisilmiö tosiaan ihmisillä on korvautunut vähän monimutkaisemmalla järjestelmällä, jota me kutsutaan kiintymysjärjestelmäksi, mutta periaate on sama. Pieni lapsi tarvitsee aikuisen, joka häntä hoivaa. Me tiedetään nykyään valtavan paljon siitä, minkälaiselle vuorovaikutukselle ja vanhemmuudelle rakentuu niin sanottu turvallinen kiintymyssuhde. Eli se kokemus lapselle,
Että hän voi kääntyä toisen ihmisen puoleen, kun hänellä on hätä. Ja se hätätila, stressitila sammutetaan. Hän tulee rauhoitetuksi ja voi keskittyä muihin asioihin oppimisessaan ja elämässään. Turvallinen kiintymyssuhde mahdollistaa oikeastaan kaiken muun kehityksen. Ja tätä tietoa tässä luennossa koitan välittää teille. Se on tärkeää tunnekeskeisessä vanhemmuudessa ottaa huomioon. Me tiedetään, miten jokainen meistä voi joka päivä tehdä töitä sen eteen, että meidän suhde lapseemme on turvallinen tai rakentuu turvallisempaan suuntaan. Hoivan merkitys erityisesti pienelle vauvalle on kaikista tärkein elementti. Kyky huomata pienen vauvan stressisignaali, itku, sitä on vaikeakin jättää välillä huomiotta ja sepä ei olekaan tarkoituksenmukaista. Ja kyky vastata lapsen hätään välittömästi lapsi rauhoittaen on tärkeää. Hoivan tulee olla myös ennakoitua, säännöllistä ja systemaattista. Se ei auta, jos lapsi rauhoitetaan aina maanantaina ja tiistaina, jos sitten loppuviikosta vanhempi ei jaksakaan asettua vauvan rauhoittamiseen. Tämä ei tietenkään riitä rakentamaan lapselle turvan kokemusta. Hoiva on ihan konkreettista vauvan hoitamista, ei vain hyviä ajatuksia tai rakkauden tunteita vanhemman mielessä. Se on kyky auttaa lapsi syliin, koskettaa, pitää lähellä, vaihtaa ne vaipat, antaa ruoka oikeaan aikaan ja nimenomaan oman fyysisen läheisyyden kautta auttaa lasta yhdessä toisen ihmisen kanssa kokemaan, miltä tuntuu tulla rauhoitetuksi ja säädellyksi. Hoivan fyysisyyden merkitystä ei pidä aliarvioida. Fyysinen kosketusyhteys toiseen ihmiseen rakentaa meille ydinkyvyn rauhoittua ja kokea olevamme turvassa myös myöhemmissä ikävaiheissa. Vauva tarvitsee oikeastaan kahta asiaa tässä hoivan tarjoamisessa. Eli turvapesänä toimiminen on sitä rauhoittamista. Huomaa mun itku, huomaa mun tarpeet, huomaa ne ennakoidusti ennen kuin mun hätä on pahimmillaan. Ota syliin, rauhoita, säätele mun tunteita, hankalia tunteita. Auta mua nimeämään niitä kasvun myötä. Ole saatavilla. Mutta on tärkeää myös kunnioittaa lapselle rakentuvia omia itsesäätelyn keinoja ja rauhoittumisen mekanismeja jo alusta saakka. Tarkoitus kiintymyksessä ei ole sitoa lasta liialliseen riippuvuuteen vanhemmistaan. Eli hyvään hoivaan kuuluu myös turvasatamana toimiminen. Satama on paikallaan, se pysyy siellä, johon lapsi voi aina tulla takaisin, mutta se myös lähettää lapsen maailmaan. Se uskoo lapsen kehittyvään kapasiteettiin. Se antaa lapselle itserauhoittumisenkin mahdollisuuksia. Se tukee lasta tutkimaan maailmaa, onnistumaan ja iloitsee lapsen taidoista. Ja nämä molemmat puolet tarvitaan turvallisen kiintymyssuhteen kehittymiseksi. Kyky rauhoittaa lapsi ja kyky antaa lapsen myös irtaantua turvallisella tavalla ja ikään ja kehitykseen sopivilla tavoilla tästä turvapesästä, eli kyky toimia turvasatamana. Käytännössä lapsi tarvitsee kyllä aikuista. Lapsi tarvitsee sen sylin, johon palata ja tulla rauhoittumaan. Ja lapsi tarvitsee aikuisen, joka kykenee mentalisoimaan, ymmärtämään, mitä juuri tämä lapsi tarvitsee rauhoittuakseen. Lapsethan on hirveän erilaisia ja tarvii erilaisia asioita, eri määrän syliä ja hoivaa esimerkiksi. Mutta siihen kuuluu myös nimenomaan tämä turvasatamana toimiminen, eli se kyky ymmärtää, että minkälaista hoivaa lapsi eri ikävaiheissa sitten tarvitsee, minkälaista tankkausta. Ja tämä on tärkeä taito vanhemmuudessa, kyetä ymmärtämään sitä oman lapsen persoonaa ja kehitysvaihetta. Milloin lasta on hyvä tukea myös jo irtaantumaan vanhemmastaan. Me ihmiset rakennamme ja meihin rakentuu
näiden ensimmäisten vuosien kokemusten pohjalta erilaisia kiintymystyylejä. Ja näitä tyylejä voidaan noin 1 vuoden iässä tunnistaa jo 4. Turvallinen kiintymystyyli on kaikista suotuisin lapsen tulevalle kehitykselle. Turvattomia kiintymystyylejä syntyy erilaisista syistä. Se ei ole mitenkään epätavallista ja se on hyvä, jos tällaisia tunnistaa, niin niihin voi kiinnittää huomiota ja omanlaista voi tukea aina turvallisempaan suuntaan. Eli kiintymyssuhteiden rakentumiseen voi vaikuttaa myös myöhemmissä kehitysvaiheissa. Näitä turvattomia kiintymystyylejä on 2. On välttelevästi kiintyneitä ja sitten on ristiriitaisesti kiintyneitä. Ja sitten on vielä 4. tyyli, jota kutsutaan jäsentymättömäksi tyyliksi, joka on harvinaisempi ja siinä lapsi käyttää vaihtelevasti ristiriitaisia ja vältteleviä turvanhakustrategioita. Ja mä puhun näistä nyt vähän tarkemmin. Se on ehkä just tärkeää tässä muistaa, että se turvallinen tai turvaton kiintymysmalli on valmis vasta noin vuoden iässä. Meillä on koko ensimmäinen vuosi vanhemmuudessa aikaa harjoitella. Kukaan vanhempi ei ole täydellinen ja kukaan ei ymmärrä oman lapsen hätätiloja aina välittömästi tai osaa aina rauhoittaa vauvaa oikein ajoitetusti. Vauvatkin on kaiken lisäksi tosi erilaisia. Jotkut on erittäin hankalasti rauhoiteltavia ja säädeltäviä vauvoja. Mutta onneksi meidän luonto on ollut niin viisas, että se tavallaan sallii tätä ihan luonnollista virhettä ja hakemista ja opettelua koko ensimmäisen vuoden ajan. Et ikään kuin sen vuoden kokemusten summana, yhteenlaskettuna summana, joka sallii sitä inhimillistä virheliikettä siellä, niin sitten syntyy lapselle semmoinen sisäistetty pysyvä kiintymysrakenne, turvanhakustrategia. Voinko mä kääntyä toisen puoleen, kun mulla on paha olla? Me nähdään tämän turvallisen strategian merkkejä kyllä jo paljon aikaisemmin. 6 viikon ikäinen alkaa hymyillä vanhemmilleen, kun on saanut sen kokemuksen, että vanhemmat on läsnä olevia ja hymyilee ja rauhoittaa. 4-5 kuukauden ikäinen alkaa vierastaa tuntemattomia ihmisiä. Tämä on hirveän tärkeä merkki. Kiintymyssuhde on aina valikoivaa. Kuka tahansa ei saa kelvata lohduttajaksi, vaan juuri nämä tietyt minua hoitavat aikuiset. Ja 4-5 kuukauden ikäinen ilmaisee sen meille. Itkee, kun tulee vieras, vaikka kuinka kivasti hymyilevä täti ottamaan syliin. Lapselle on alkanut muodostua mieleen malli. Toi ei ole ihan mulle kuitenkaan se tuttu. 8 kuukauden iässä vauvat alkavat reagoida vanhemman poistumiseen. Erillään olo on pienelle vauvalle ja lapselle stressaavaa. Lapsi on sillä tavalla hyvin pitkään vielä tarvitseva ja kiinni ja riippuvainenkin vanhemmistaan, että kovin pitkiä erillään oloja ei lapsi kestä alle vuoden iässä. Tietenkin kestää sen toisen turvallisen kiintymyshahmon kanssa, mutta kokonaan irtiolemista esimerkiksi vieraassa hoitopaikassa ei suositella. Ja vuoden ikään mennessä me nähdään kiintymysstrategiat hyvin selkeästi ja ne tulee näkyä. Ja ne näkyy erityisesti tilanteissa, jossa lapsi sitten joutuu eroon vanhemmistaan esimerkiksi päivähoitoon päiväksi tai vanhemmat lähtee leffaan ja tulee hoitaja kotiin. Ja tämä on ihan tässä vaiheessa ihan tärkeääkin, että niitä erillään oloja harjoitellaan. Muuten mieli ja muisti ei lähde kehittymään ja kehitä näitä kiintymysmielikuvia. Mutta käyttäytymisessä silloin näkyy lapsen turvanhakustrategia, että lapsi protestoi. Hän menee kädet ojolla hakemaan vanhemmaltaan huomioon ja apua. Ja tietenkin menee ihan muutenkin arjessa, jos tulee pipeä tai paha mieli. Ja ne on tärkeitä merkkejä. Turvallinen lapsi myös kuitenkin kykenee rauhoittumaan, kun hän saa myös siltä vieraammalta aikuiselta huomiota ja hoivaa osakseen. Ja tällöin juuri sitten, miksi se lapsi pärjää, turvallinen lapsi pärjää sen muistikuvan ja mielikuvan turvin. Hänellä on kuitenkin luottamus siihen, että vaikka ne vanhemmat nyt lähti leffaan ja mua hoitaa tämä täti, joka on mulle vieras, mutta ihan jees, niin ei vanhemmat mikään häviä, ne tulee takaisin. Mun muisti ja mielikuvat auttaa mua tämän erotilanteen yli.
turvalliseen kiintymykseen kuuluu ilman muuta myös se, että lapsi uskaltaa kiukutella ja näyttää sitä pahaa mieltä juuri näille omille vanhemmilleen. Se on valtavan tärkeä asia ymmärtää, että näin se nyt on, että se kiintymyshahmona oleminen on sitä roskakurina olemista, niin kuin joku vanhempi sanoi. Me näytetään se paha olo oikeastaan vaan niille ihmisille, joihin me luotetaan, että ne kestää ne mun pahat olot ja auttaa mua säätelemään näitä pahoja oloja. Ja kyllä lapsi aina valikoi tämän turvallisen aikuisen lohduttajakseen myös sen pahan olon jälkeenkin ja kykenee sitten siihen hoivaan rauhoittumaan. Ja näin tämä turvallinen kehä jatkuu. Eli oleellista on se, että me opitaan jo näin pienenä käyttämään muita ihmisiä apuna, kun meillä on paha olla, kun meillä on stressaantunut olo. No mistä tiedän, onko mun lapsella turvallinen kiintymyssuhde? Pienen lapsen kohdalla se näkyy ihan suoraan lapsen käyttäytymisessä tämän ensimmäisen ikävuoden jälkeen. Eli tuleeko lapsi mun luokse, kun sillä on paha mieli? Näyttääkö se minulle sen niin, että mä voin sen ymmärtää? Nostaa kädet ylös, tulee mun lähelle, kiukuttelee mulle, mutta selvästi hakee myös sillä kiukulla mun huomiota. Itkee, kun on jättämässä vieraaseen paikkaan, tai näyttää sen, että se ei ole ihan ok, se ei ole ihan se ja sama, että äiti tai isä on lähdössä pois. Vierastaako lapsi, pieni lapsi, tuntemattomia ihmisiä, eli ei hyväksy ihan ketä tahansa, ainakaan kovin lähelle itseään. Uskaltaako isomman lapsen ollessa kyseessä lapsi kertoa mulle huolistaan, pahasta mielestään, jos sitä kysyn? Ja tuleeko lapsi myös ihan ilman kysymättäkin kertomaan mulle murheitaan? Rauhoittuuko lapseni, kun hän sit saa multa hoivaa ja huomiota? Onko mun helppo ylipäätään tietää, milloin mun lapsi on pahoittanut mielensä ja miten auttaa mun lasta? Näillä kysymyksillä voi pohtia sitä, että onko lapselle muodostunut turvallinen kiintymyssuhde. No, osalle lapsista muodostuu turvaton kiintymyssuhde. Se ei ole mitenkään hirvittävän harvinaista, se ei ole mikään sairaus ja siihen on hyvin monenlaisia syitä, minkä takia lapselle voi rakentua turvaton kiintymyssuhde. Tärkeää on, että siihen voisi kiinnittää huomiota ja siihen voi yrittää vaikuttaa. No, välttelevästi kiintynyt lapsi voi ulkoisesti vaikuttaa hyvin käyttäytyvältä, oppivaiselta ja yhteistyökykyiseltä lapselta. Mutta se oleellinen ero turvallisesti kiintyneeseen tulee juuri siinä, että kun lapsi pahoittaa mielensä, niin hän ei oikein osaa tulla hakemaan apua. Hän enemmän käpertyy itseensä, ei oikein näytä. Hänestä on hyvin vaikea tietää, että onko hän satuttanut itsensä, onko jotain tapahtunut. Hän on vaikea puhua isomman lapsen ollessa kyseessä omista oloistaan. Hän saattaa näytellä reipasta, vähän liiaksikin. Joskus lapsia yrittää jopa piristää vanhempaa, ikään kuin kantaa huolta vanhemman tunteista, eikä uskalla oikein ilmaista niitä omia pahanolon tunteitaan. Lapsen voi olla myös vaikea hyväksyä lohdutusta silloinkin, kun sitä yritetään tarjota. Että hän saattaa yrittää ohjata aikuisen huomiota pois itsestään ja tekemiseen. Semmoista liiallista reippautta näkee paljon. Mutta ehkä se semmoinen huoli voi joskus sitten tulla näiden lasten kohdalla siinä, että vaikka he näyttää ihan reippaalta ja ei ole paha mieli, niin kuitenkin vähän ilottomia tai jollain tavalla vetämättömän olosia. Ja turvattomaan kiintymiseen ei ole yhtä syytä tai yhtä tilannetta, joka sellaisen rakentaisi myöskään välttelevillä lapsilla. Mutta näiden lasten siinä ensimmäisen vuoden kokemushistoriassa on ehkä painottunut sen tyyppinen vuorovaikutus, missä lapsi on jäänyt jollain tavalla huomaamatta silloin, kun hänellä on ollut paha mieli. Että hän on saanut viestiä tahattomasti usein, että ole kiltisti, rauhoitu nopeasti, tuutte suuhun, äkkiä vaan, jatketaan hommia. Kun kuitenkin hirveän oleellista
kiintymyssuhteen rakentumisessa on se vanhemman kyky sietää lapsen pahaa oloa, viipyillä siinä hetki ja antaa lapselle se kokemus, että äiti ja isä kyllä kestää sen pahan olon. Turvasataman puolella, jos tarkastellaan välttelevän lapsen historiaa, niin usein näkyy se, että lapsi on ollut pärjäävä ja oppiva ja reipas, mutta ehkä vähän niin kuin liiaksikin sit korostunut se, että hän on koko ajan tuettu sinne oppimiseen. Ja se alkaakin se oppiva puoli painottua liikaa, että lapselta on odotettu liian paljon itsenäisyyttä ja omien tunteiden hillintää ja hallintaa. Ja miten voit sitten tietää sen, että onko lapsella turvaton, välttelevä kiintymyssuhde? No, kannattaa kiinnittää huomiota juuri näissä tilanteissa, missä voisi olettaa, että lapsella on paha mieli tai jotain ihan oikeasti on sattunut. Siihen, että tuleeko lapsi hakemaan apua. Vai onko niin, että lapsi on aika lailla näyttää olevan ihan ok, kun jätän hänet vieraisiin paikkoihin tai vieraiden ihmisten kanssa. Että hän ei jotenkin niin kuin näytä reagoivan tai hae multa tukea, apua. Ei turvaudu vanhempaan. Tuntuuko siltä, että lapsi on vähän niin kuin koko ajan keskittynyt semmoiseen puuhasteluun ja tekemiseen, eikä oikeastaan niin kuin toisiin ihmisiin välttämättä. Käpertyykö lapsi itsensä, kun hänellä on paha mieli? Saatan huomata, että itkeskelee omassa huoneessaan tai on muuten sen näköinen, että hänellä on paha mieli, mutta hän ei oikein puhu niistä, kerro niistä pahasta olostaan. Tuntuuko siltä, että lapseni esittää välillä ihan liian reipasta, yrittää pärjätä liian paljon omillaan? Ja onko vähän niin, että lapselle on vaikea tarjota hoivaa, että hän ei oikein ota sitä vastaan, jolloin tietenkin itsekin on vähän vaikeasta välillä pyrkii sinnikkäästi antamaan. Ja onko se niin, että on vähän vaikea sanoa tämmöisen välttelevästi kiintyneen lapsen kohdalla, että milloin hänellä nyt on paha mieli tai ei ole. Ja tässä on tietenkin tärkeää sanoa se, että ei sotketa sitä kiintymystyyliä temperamenttipiirteisiin eli luonteenpiirteisiin. Et toki jotkut lapset on luonnostaan enemmän introvertteja, sisäänpäin kääntyneitä, ujoja. He eivät ole niin avoimesti tunteitaan ilmaisevia muutenkaan. Mutta he kyllä tekee, ujotkin lapset, jos heillä on turvallinen kiintymyssuhde, niin he kyllä silloin hakeutuu aikuisen luo. Välttelevä lapsi ei niinkään. No, erilaisia arvioita on esitetty siitä, että kuinka paljon lapsilla on välttelevää kiintymysrakennetta, mutta sitä voi olla jopa 30% lapsista, eli aika paljon. Ja voi olla, että sen taustalla on hyvinkin hyvää tarkoittavaa vanhemmuutta vuorovaikutusta. Ehkä jopa liiallista hoivaa, jolloin lapsi on sitten rakentanut vähän semmoista välttelevää reagointia vanhempaan. Tärkeää on, että vanhempi ei koe liikaa syyllisyyttä, jos tällaista huomaa lapsessaan, vaan pyrkii toimimaan tietoisesti toisin. Me puhutaan tässä luentosarjassa myöskin vielä tarkemmin siitä, että miten vanhemman ihan se oma kiintymysrakenne myös saattaa näkyä siinä, miten toimii lapsen kanssa ja millainen kiintymysmalli lapselle rakentuu. Eli on todella tärkeää ymmärtää hyvällä itseään vanhempana, kun lähtee pohtimaan muutosta. No, välttelevästi kiintyneen lapsen kohdalla on tärkeää rohkaista lasta ilmaisemaan nimenomaan ne kielteiset tunteensa. Se tarkoittaa, että vanhempi itse hyväksyy ne lapsessaan ja itsessäänkin ja sietää niitä. Että ei pyri liian nopeasti rauhoittamaan ja sivuuttamaan niitä tekemisellä. Eli isommalle lapselle kerrotaan, että se on ihan ok ja voi olla surullinen ja saa olla paha mieli ja äiti ja isä kyllä kestää nämä tunteet. Että kerro vaan niistä minulle. Se on tosi tärkeää itsekin hyväksyä tunnekeskeisessä vanhemmuudessa, että kyllä kielteisten tunteiden näyttäminen, esiin tuleminen, sanottaminen, yhdessä sietäminen on valtavan tärkeää lapselle. Pohtiminen, mitä noiden tunteiden takana on, mistä ne pahan olon tunteet tulee, se tapahtuu sitten myöhemmin, mutta se kuuluu myöskin tähän. Välttelevästi kiintyneen lapsen voi olla hyvin vaikea nimetä näitä hankalia olojaan, kun hän on niin tottunut niitä peittämään, että ei ihan oikein itsekään ymmärrä, miltä hänestä tuntuu. Ja lapsi tarvitsee tässä apua, lempeästi arvailevan, pohtivan aikuisen, joka koittaa auttaa lasta ymmärtämään, että mistä saattaisi olla kysymys. Ole lempeästi sitkeä,
ole emotionaalisesti saatavilla. Että totta kai ne lapsen pahanolon tunteet siirtyy myös aina vanhempaan ja herättää monenlaisia tunteita meissä vanhemmissa. Koitetaan me vanhemmat aikuisina ne säädellä ja ollaan lastemme apuna. Ei saa pakottaa lasta, välttelevää lasta, avautumaan tai analysoimaan tunteitaan. Eikä saa tuputtaa hoivaa, syliä, lohdutusta, paijausta. Et on tärkeää sanoa lapselle, että mä näen, että sulla on paha mieli. Sun on vähän vaikea nyt siitä puhua. Mä oon tässä, mä pysyn tässä samassa huoneessa. Oo hetki ihan rauhassa ja äiti antaa sun rauhoittua, mutta mä mielellään kuulisin kohta, mistä on kysymys. Säilytään läsnä olevina, ei tuputeta. Et vaikka lapsi ei heti välttelevä lapsi opi sitten puhumaan tunteistaan tai jakamaan näitä, niin hän kyllä aistii, että vanhempi yrittää olla läsnä olevampi ja antaa sillä tavalla lupaa niille hankalammillekin tunteille. Isomman lapsen kanssa voi ihan jutella siitä, että semmoisten hankalien kielteisten tunteiden patoaminen ei ole hyvästä. Että niistä voi olla vaikea puhua, mutta itse asiassa se puhuminen kyllä helpottaa ja se on luvallista. Ja isompaa lasta voi auttaa käsittelemään hankalia tunteita vaikka piirtämällä tai kuvittamalla niitä. No, toisenlainen turvaton kiintymysrakenne on sitten ristiriitaisesti kiintynyt malli, ristiriitainen kiintymysmalli. Ja tämä näyttää ulkoisesti hyvin erilaiselta kuin välttelevästi kiintyneen lapsen toiminta stressitilanteessa. Eli ristiriitainen lapsi kokiessaan stressiä ärsyyntyy ja stressaantuu hyvin helposti, kiihtyy, kiukustuu ja vaatii paljon huomiota jatkuvasti vanhemmiltaan. Hän voi olla hyvin takertuva myös fyysisesti, hakee syliin, tulee lähelle, mutta ristiriitaisuuteen liittyy juuri se, että vaikka hän tulee lähelle, niin hän ei tunnu rauhoittuvan läheisyydestä. Hänen on vaikea käyttää hyväkseen vanhemman antamaa hoivaa. Hän voi olla vähän kiukkunen, hermostuva myös siinä lähelle hakeutumisessaan. Lapsen on tosi vaikea käsitellä niitä itsessä virjääviä pahanolon tunteita. Hän ei niin kuin tunnu saavan niitä itsehallintaan ja usein nämä pahanolon tunteet sotkee muuta toimintaa. Lapsen on vaikea keskittyä leikkimään, oppimiseen, muiden lasten kanssa olemiseen, kun pahanolon tunteet saa niin helposti ison vallan. Lapsi voi sietää huonosti muutoksia. Että hän ei ole todellakaan tämmöinen ylisopeutuva, niin kuin välttelevästi kiintyvä, vaan hän voi olla hyvin herkästi reagoiva ja ei halua vaihtuvia arjen rutiineita ja vaatii paljon huomiota, jos sitten semmoisia tapahtuu. Ristiriitaisen suhteen siellä kehittymisen taustalla on usein epäjohdonmukaisuutta siinä, miten vanhempi on pystynyt näkemään ja huomioimaan lapsen pahaa mieltä, hankalia oloja ensimmäisen ikävuoden aikana. Et siellä on vanhemmalla ollut kykyä välillä huomata niitä pahanolon kokemuksia ja rauhoittaa lasta, mutta välillä ne on jäänyt huomaamatta. Eli lapselle tulee sellainen muistimalli, että hän ei ole varma, hän ei voi tietää vastataanko siihen mun hätään, jolloin hän maksimoi sen hädän ilmaisun ikään kuin varmistaakseen tällä strategialla, että saanhan mä nyt ihan varmasti sen hoivan, mitä tarvitsen. Turvasataman puolella, siinä puolella vanhemmuudessa, joka rohkaisee lasta kehittämään myös omaa itsesäätelyään, niin välillä lapsi on saanut paljon hoivaa ja välillä on jäänyt sitten liikaa omaan varaansa. Lapsi ei oikein tiedä, mitä häneltä odotetaan. Hän ei oikein tiedä, mitä hän itsekään osaa. No, mistä tiedän, onko lapsellani ristiriitainen kiintymyssuhde? Sen usein huomaa siitä, että lapsi on aika kiinni aikuisessa. Jopa niin kuin voi tuntua, että lapsi roikkuu minussa. Erityisesti uusissa tilanteissa. Eli tilanteissa, missä lapsi voi kokea stressiä. Ylipäätään ehkä vaikuttaa siltä, että uudet tilanteet, poikkeamat arkirutiineissa stressaa ja kiihdyttää lasta nopeasti. Ja silloin lapsi ei jää rauhoittumaan omaan varaansa ja tulee
kovin helposti sellaisia tilanteita, että lapsi kieppuu, kiehnää aikuisen lähellä, hakee huomiota, mutta semmoisella levottomalla tavalla, johon välttämättä aikuisen ei ole kovin helppo vastata. Ja tyypillistä onkin, että lapsen on aika vaikea rauhoittua aikuisen antamaan tukeen. Hän voi jäädä pitkäksi aikaa siihen kiehnäämään, mutta ei oikein rauhoitu ja on vaikea lapsen jatkaa sitten muuta toimintaa, leikkiä tai mitä lapsi ikinä olikaan siinä tekemässä. Tuntuu usein myös siltä, että lapsi erityisesti näissä stressitilanteissa kiinnittää aika vähän huomiota toisiin ihmisiin. Ikään kuin vaikuttaisi itsekkäältä. Siitähän ei ole kysymys, mutta lapsen huomio menee sisäänpäin, kääntyy sisäänpäin. Hyvin kuvaavaa on myös vanhemmilla usein se kokemus, että itse asiassa lapsi ärsyttää näissä tilanteissa. Se lapsen kieppuminen ja kiehnääminen ei herätä myötätuntoista oloa, vaan se tuntuu itsestäkin hankalalta. Ja tämä juuri liittyy siihen, että vaikka annat huomioon lapselle, niin hänen on silti kovin vaikea rauhoittua. Samalla tavalla tässä kuin muissakin kiintymyspuolissa, niin on tärkeää olla sotkematta kiintymystä luonteenpiirteisiin, että toki jotkut lapset ovat temperamenttisesti ihan siis synnynnäisesti helposti kiihtyviä ja ärtyviä. Mutta jos lapsella on turvallinen kiintymyssuhde, niin silloin helposti tunteisiin meneväkin lapsi rauhoittuu kuitenkin aika nopeasti. No mitä tehdä vanhempana, jos tunnistan ristiriitaisen kiintymisen merkkejä lapsessa? No ihan samat asiat toistan vielä tässä. Ei tarvitse syyllistyä. Ristiriitaista kiintymystä esiintyy osalla lapsista erilaisista syistä johtuen. On paljon, mitä vanhempana voi tehdä lähteäkseen työstämään ristiriitaisesti kiintyneen lapsen muisti- ja kokemusmalleja, eli näitä kiintymysmalleja turvallisempaan suuntaan. Kun näet, että lapsella on stressitila päällä, niin ensimmäinen asia on usein, että rauhoita itsesi. Rauhoita itsesi ja koita antaa sen lapsen hankalan olon. Vältä sitä, että se siirtyisi sinuun, koska se on niin valtavan tavallista näissä tilanteissa. Mieti, millaisia sanoja käytät, millaisella äänensävyllä puhut, miltä sun kasvot näyttää ehkä lapsen silmiin. Koita olla mahdollisimman ennakoitu, rauhallinen. Selitä, mitä tulet tekemään. Selitä, että nyt on paha mieli, nyt äiti tai isä yrittää sua auttaa, rauhoitutaan yhdessä. Lapselle ja varsinkin isommalle lapselle voi opettaa myös itse rauhoittumisen keinoja. Niitä on myös hyvä harjoitella itse. Voit pyytää lasta esimerkiksi ottamaan syvään muutaman henkäyksen kanssa, siis hengittämään syvään. Voit pyytää lasta menemään pötkölleen, hiero kevyesti lapsen hartioita, varo kutittamista. Älä kysele pahasta olosta. Älä yritä saada lasta liikaa pohtimaan, analysoimaan pahaa oloa. Se usein lietsoo lasta vain syvemmälle hankalaan tunteeseen. Keskity pikemminkin rauhoittamiseen ja pahasta olosta irti päästämiseen. Käytä kosketusta, mutta älä anna lapsen tunkeilla syliisi ja jäädä siihen levottomana hikisenäkin joskus kieppumaan. Pikemminkin koita saada lasta pysähtymään, istumaan, hengittämään syvään, rauhoittumaan. Kun lapsi on rauhoittunut jo, voit auttaa lastasi hahmottamaan, mistä oli kysymys, minkälaiset tunteet ottivat vallan, miten tunteiden kanssa pärjää, miten niitä voi ottaa haltuun. Käytä mielikuvia, käytä kuvaannollisia sanoja, puhu lapselle tunteiden ottamisesta syliin ja laitetaan ne pakettiin. Pannaan ne sivuun, että ne eivät liikaa vaivaa mieltä. Voit käyttää tunnemittaria arvioidaksesi, kuinka pahasta olosta oli kysymys 0–10.
mihin laittaisit tämän kiukun? Oliko se 5 vai 8? Useat pienet lapset hyötyvät myös ihan visuaalisesti tehdyistä tunnemittareista. Isompien lasten kanssa voit keskustella, minkälaiset tilanteet saavat heissä aikaan rauhattomia oloja, ikäviä tunteita, pelkoa, hätää. Mitä ikinä sanoja lapsi on oppinut käyttämään noista hankalista tunteistaan. Mikä tuo lapselle turvattomuutta, mikä ahdistaa ja pelottaa ja miten niitä tilanteita voisi ennakoida. Esimerkiksi erillään olojen ennakointi on tärkeää ristiriitaisesti kiintyneelle lapselle. Milloin äiti lähtee? Milloin äiti tulee? Soittaako äiti välissä vaikka työmatkalta? Ja näistä pelisäännöistä on hyvin tärkeää johdonmukaisesti pitää kiinni. Viimeinen ja kaikista harvinaisin lapselle rakentuva kiintymisen malli on jäsentymätön kiintymystyyli. Jäsentymättömästi kiintynyt lapsi on usein pelokkaan ja ahdistuneen kokemuksen vallassa. Ja se näkyy käyttäytymisessä erilaisilla tavoilla. Lapsi saattaa jähmettyä, jäädä hyvinkin aranoloisena aloilleen uusissa tilanteissa tai joutuessaan eroon vanhemmistaan. Mutta sama lapsi saattaa toisissa tilanteissa olla hyvin levoton, ahdistunut, vaativa, jopa aggressiivinen. Joskus uudet tilanteet ja ihmiset saavat aikaan valikoimatonta lähestymistä, eli jäsentymätön lapsi saattaa pyrkiä hyvin voimakkaasti hakemaan lohdutusta aivan ventovierailta. Lasta on vaikea saada rauhoittumaan. Hän ei oikein ota vastaan rauhoittumista tai rauhoittumisyritykset voivat jopa johtaa lapsen ahdingon pahenemiseen. Lapsi entistä enemmän käpertyy itseensä tai ahdistus leviää ja laajenee. Jäsentymättömän kiintymyksen takana on usein tilanteita, joissa vanhempi ei ole kyennyt vastaamaan lapsen hätään riittävillä tavoilla. Siihen taustalla voi olla myöskin sitä, että lapsi on joutunut pärjäämään liian omillaan. Vanhempi ei ole kyennyt olemaan käytettävissä, jolloin lapsi koittaa kehittää liiallisia itsepärjäämisen keinoja. Miten tunnistaa jäsentymätön kiintymyssuhdetyyli? Se näkyy usein suoraan käyttäytymisessä. Lapsi on arka, pelokas tai hyvin valikoimaton uusissa sosiaalisissa tilanteissa. Lapsi voi vuoroin jähmettyä aloilleen tai toimia hyvin ahdistuneesti, levottomasti. Lapsi ei hae suoraan lohtua ja hoivaa. Vaikka hänen voi olla myös samaan aikaan hyvin vaikea tehdä mitään muutakaan. Ei hän myöskään pysty jatkamaan leikkiä eikä pysty kanavoimaan toimintaansa. Lapsi tuntuu tarkkailevan syrjäsilmällä aikuisia, uusia tilanteita, myös muita lapsia. Hän saattaa välillä myös hyvin voimakkaasti pyrkiä itse lähestymään fyysisesti muita aikuisia ja lapsia. On hyvä kysyä, herättävätkö lapsen käyttäytyminen ja tunteet myös aikuisessa levottomia, ehkä jopa ahdistuneita olotiloja. Jäsentymätön kiintymyssuhdetyyli on harvinaista. Se liittyy koettuihin pelottaviin tilanteisiin. On hyvin tärkeää, että pelokasta tai ahdistunutta lasta lähestytään varovasti. Ei koskaan pakoteta suoraan esimerkiksi kosketuskontaktiin, syliin, katsomaan silmiin. Puhutaan rauhoittavalla äänellä, vähennetään valoja, vähennetään tilanteessa olevia aistiärsykkeitä. Lapselle sanoitetaan tilanteen olevan turvallinen, mitään pahaa ei nyt tapahdu. Lähestytään lasta hitain, ennakoiduin liikkein. Selitetään, kukaan ei tee pahaa tai koske lasta väkisin. Lapselta voidaan kysyä lupaa, saako tulla lähelle, saanko rauhoittaa, voinko laittaa käden sun harteille, haluatko peiton päällesi. Puhu rytmisesti ja tasaisesti, vältä kovia ääniä, vältä vihaisuutta. Huolehdi, että lapsi pystyy hallitsemaan tilannetta. Esimerkiksi pääsee ovelle.
Älä laita lasta koskaan sellaiseen paikkaan, missä hän voisi kokea olevansa jollain tavalla nurkkaan ajettuna. Pidä kuitenkin huoli, että lapsi ei pääse karkuun tai satuttamaan itseään. Muista, että pelko on hyvin voimakas tunne ja se vaatii rauhallista ja jäsentävää lähestymistä, jotta lapsi pääsee voittamaan tämän tunteen. Voit antaa myös lapselle kylmää juotavaa. Jotkut lapset laittavat jääpalan suuhun ja rauhoittuvat, kun imeskelevät sitä. Yhteenvetona, kun katsotaan näitä erilaisia kiintymisen tyylejä, niin turvallinen lapsi ei koe pelkoa hylätyksi tulemisesta ja hänellä on kyky ja halu tulla toisten kanssa läheiseen kontaktiin. Ja myös silloin, ja erityisesti silloin, kun hänellä on hankalia tunteita. Ristiriitaisesti kiintynyt lapsi hakee läheisyyttä, mutta hänellä on samaan aikaan aktiivisena koko ajan pelko siitä, että hän joutuu jollain tavalla torjutuksi tai hylätyksi. Tämä tekee sitä ristiriitaa siinä toisen ihmisen lähellä olemisessa. Välttelevä lapsi ei kaipaa läheisyyttä, ei ole oppinut kaipaamaan sitä. Ja hän ei oikeastaan reagoi välttämättä kovin suoraan hylätyksi tulemisen tunteisiin. Pelokkaalla lapsella on hyvin pieni tarve tulla lähelle, mutta hänellä on hyvin voimakas pelko hylätyksi tulemisesta. Lapsuusiän kiintymyssuhteet ovat suhteellisen pysyviä. Tapa toimia läheisissä ihmissuhteissa, kyky ilmaista hankalia oloja, hakea toiselta ihmiseltä lohtua, säilyy meissä aikuisuuteen asti. Kokemuksilla voidaan siihen vaikuttaa. Tässä luennossa on esitelty muutamia ajatuksia, joilla vanhemmat ja tunnekeskeisesti toimivat vanhemmat voivat tukea lapsensa kiintymystä kohti turvallisuutta. Tunnekeskeisessä vanhemmuudessa tehdään siis joka päivä töitä sen eteen, että lapsi voisi kokea olonsa luottavaiseksi, turvalliseksi. Että lapsi oppisi ilmaisemaan, ymmärtämään omia hankalia olojaan, eikä yrittäisi liikaa pärjätä niiden kanssa yksin, tai voisi oppia luottamaan siihen, että toiselta todella saa apua, kun sitä hakee. Me käsitellään seuraavissa luennoissa myös sitä, miltä kiintymyssuhteet näyttävät sitten aikuisuudessa ja miten aikuinen, siis vanhempi itse, voi itseään ymmärtämällä osaltaan olla vaikuttamassa lapselle rakentuvan kiintymyssuhteen kehittymiseen. Kiitos.